Sä päätit sit antaa Larille synttäreiden kunniaksi ja spesiaalilahja. Hei. Nyt sä kuuntelet, etkä sävellä enää omias. Me tavattiin Larin kanssa ihan sattumalta. Se tuntui kaipaavan juttu seuraaja. Sit se otti vähän liikaa ja mä toin sen tänne selviämään. Miksei se mennyt Katariinalle? Miksi sua kiinnostaa noin paljon sun eksän kuulumiset? Sullahan on uusi poikaystävä ja kaikki. Niin onkin. Sen kun pidät Lari hyvänässä. Älä nyt oo lapsellinen. Otatteko te huikopalaa? Tuollaisen törpöttelyn jälkeen tarvitaan kunnon ruoka. Ai Elias, joo. Terve, terve. Minnekäs se toinen kaveri häipyi? Lähti jo. Joo. No, jospa mä juontan kahvin tuolla keittiössä. No, mitä faijas tykkäs uudesta vävypojasta? Mun ja Larin välillä ei tapahtunut yhtään mitään. Ja vaikka olisi tapahtunutkin, niin mä en oo sulle siitä tilivelvollinen. Et niin. Mulla on ihan sama, mitä te teette. Ei siltä vaikuta. Siis, kuinka monta miestä sulla täällä nyt oikein asuu? Ja kuka sä oot? Lari asuu täällä siihen saakka, kunnes se löytää oman asunnon. Joo. Ja siihenkin pitäisi olla vuokranantajan lupa. Hmm. Suhun oli ihan pikkasen vaikea saada yhteen. Tässä on siis nyt luvaton remontti, luvattomat alivuokralaiset ja sitten nämä teidän käsittämättömät hämärähommat täällä, että mulla on täydet perusteet irtisanoa vuokrasopimus välittömästi. Joo. No mä aion nyt olla poikkeuksellisen reilu. Saatte pari päivää aikaa pakata nää romppeineen ja häipyy. Mä en tajuu, mikä mua vaivaa. Mä arvon niitten kahden välillä koko ajan. No niin sä arvot, kun sä et osaa tehdä valintaas. Noita asioita voi jauhaa maailman tappiin, mutta ei se ainakaan tule helpottaa sun päätöksentekoa. Joo. Mäkin mietin Isabella suhteen vuosikausia. Mutta en mä loppupeleissä voinut muuta kuin olla sen kanssa, koska mä rakastan sitä. Noin, olkaa hyvä. No, mitäs sulle laitetaan? Yksi kola. Hitto, mä pelästyin. Mulle samalla niin kuin tälle mamikselle. Okei, mä tuon sen pöytään. Sä vaikuttaa haudut puhelimessa. Onks joku hätänä? On tää aika tärkeetä. Liittyykö tää taas Lariin? Kai tää vähän siihenkin liittyy. Mut mä lupaan, että tää on viimeinen kerta, kun me puhutaan siitä. Nyt kerrottaa, mä alan huolestua. Ei sulla ole mitään syytä. Mä päätin, että menneet ei enää sotke tätä hetkeä. Mä haluan keskittyä suhun, en Lariin. Lari. Sori, että mä lähden sun synttäreiltä. No ei ne mitkään vuosituhannen bileet ollutkaan. Mun ja Kallen välillä ei tapahtunut yhtään mitään, jos sä sitä mietit. Mä nyt lähinnä mietin sitä, mitä mun ja sun välillä tapahtui. Se suudelma oli... Mut sitä ei ois saanut tapahtua. Me ei voida olla yhdessä. Tää loppuu nyt. Mä tiedän. Mä toivon sulle pelkkää hyvää. Samoin. No moi Kulta. Moi. Mä ajattelin just sua. Kiva kuulla. Mä saan sitten killan vapaaksi. Haluatko nähdä? No todellakin. Nähdään kohta. Moikka. No eihän teillä ole mitään hätää. Mä joudun taas kadulle. Et kai sinne mihinkään kadulle joudu. Kyllä me sulle joku paikka löydetään. Toivotaan vaan parempaa vuokraamatta kuin tää Kamilla.
Okei, että se yhtäkkiä tuli vaan hätää meidät pois täältä. Niin samaa mäkin mietin. Kyllä mä luulen, että tässä nyt on jotain, mitä se ei halua kertoa.